No niin, moi kaikki sadat tuhannet miljoonat FutuCast-fanit, missä ikinä kuuntelettekaan. Ollaan tänään tehty tiimin kanssa, tutun tiimin kanssa, William von der Baalen ja von der Baalen. On saanut paljon satikutia suuta, että mä oon saanut von der Baalen. Ja Jonathan von Martens, moi molemmat. Niin, se meni kerralla sitten oikein. Joo, tällä kertaa mä saan turpaa teiltä, hyvä. Ja sitten mä oon tehty pientä kotimaan matkailuja, joka enää hankkelin kellaribunkkerissa ollaan sosiaali- ja terveysministeriössä. Ja kuten asiaan kuuluu, kun täällä ollaan, niin puhutaan sosiaali- ja terveysministerillä. Tervetuloa, iso kunnia. Kiitoksia. Kiitos. Noin, William, sote, ymmärrät sä sotesta paljon? No, pakko myöntää, että tämä on niinku semmoinen aihe, ja mä toivon, että mä en ole ainoa, mutta tästä on keskustellut aika kauan ja pitkään, ja tuntuu, että se vähän muuttaa muotoaan, ja se käsite on vaikea niinku määrittää. Niin me ajateltiin, että me aloitettaisiin ihan sillä, että miten selittäisi soten 5-vuotiaalle? Mikä on mahdollisimman yksinkertainen selitys sotesta, niin saadaan tämmöinen pohja sitten näille tuleville keskusteluille tässä. Toi on hyvä kysymys, mutta tulee kyllä mieleen, että onko se 5-vuotias kauhean kiinnostunut sotesta. Ehkä ne vanhempansa ovat. Mutta mä ajattelen, että mitä se sote on tänään, mitä se on eilen, niin se on suurin piirtein samanlaista. Ja jos uudistus tehdään, niin se on sosiaali- ja terveydenhuoltoa, se on ehkä niitä ylioppilaiden terveydenhuoltosäätiön tyyppiset palvelut on jossain opiskelijoilla tai sitten niin meillä on joku neuvolajärjestelmä, kouluterveydenhuolto, hammashuolto. Et kai sitä ihmiset tulevaisuudessa sairastaa ihan samalla tavalla kuin menneisyydessä. Eli se on ihan sitä terveydenhoitoa, huoltoa ja sit tätä sosiaalityötä, mitä myös tarvitaan. Joo. Ja se isoin muutos mun käsittääkseni, mikä niinku ihan tulee vaikuttaa muihinkin osa-alueisiin yhteiskunnassa, on se, että niinku, siirrytään tästä kuntajärjestelmästä semmoiseen maakuntajärjestelmään. Miten se tulee, mitä se käytännössä, miksi näin? No se selittäisin tuonne, että mitä ennen oli kunta, on tulevaisuudessa maakunta. Mm. Eli se, mitä kunta järjestää nyt, niin se on sitten siellä maakunnalla. Ja se on edelleen sitten se julkinen valta siellä, julkinen sektori, mikä toimii. Et miksi maakunta? No, tästä onkin sitten se keskustelu, että kun ja jos nykytilanne ei ole vaihtoehto, niin mikä on sitten se vaihtoehto, mitä rakennetaan? Ja on ajateltu, että kunnat on aika pieniäkin, että riittääkö heillä sitten niin sanotusti ne hartiat. Ja jo viime kaudella eduskunta ja hallitus suunnitteli mallia, jossa on ne niin sanotut leveämmät hartiat. Ja nyt on sitten tehty se linjaus, että se olisi maakunta, koska ilmeisesti tämä, tai ei ilmeisestikään, mutta viime kaudella suunniteltu tämä 5 alueen malli ei sitten mennyt tuossa perustuslakivaliokunnassa läpi. Eli nyt on sitten raja siihen maakuntaan, eli se on pienempi kuin se 5 suurta aluetta, 18 maakuntaa. Onko niitä tulevaisuudessa 18? Voi olla, että niitä on vähemmän, voi olla, että on sama, mutta nyt on päätetty se, että se on ne 18 maakuntaa, ja sitten niille täytyy mun mielestä antaa työrauha nyt, kun ne lähtee liikkeelle. Joo. Ja paljon puhuttu siitä, että tämä lisää tasa-arvoa, ja no ihan ensimmäiseksi, mitä se tarkoittaa, ja sitten toiseksi, että onko se Suomessa ollut iso prioriteetti, koska mun käsittääkseni, ainakin jos maailman vertaa, ehkä se on huono vertauskohde, pitää vertaa itteensä aina, että pitää parantaa omasta järjestelmästään, sehän on se oleellinen osa, mutta Suomessa kuitenkin käsittääkseni on ollut aika tasa-arvoinen terveydenhuoltojärjestelmä tähänkin asti, että kuinka iso prioriteetti se on ollut? Joo, mun mielestä meillä on aikanaan, kun on kansanterveyslaki tullut ja on sitten terveyskeskuksia perustettu joka kuntaan ja terveyspalveluita ja niiden saatavuutta on lisätty, niin mun mielestä se on ehdottomasti ollut tasa-arvoa lisäävä. Se on ollut paitsi yhteiskunnallista tämmöistä väestöllistä tasa-arvoa, niin alueellista tasa-arvoa lisäävä. Ja joo, mun mielestä soten täytyy olla tasa-arvoa lisäävä se uudistus, mitä se nyt sitten on. Ja mä ajattelen sen niin, että meillä olisi niitä terveyspalveluja saatavana samalla tavalla väestöllisesti ja alueellisesti, mutta onhan se nyt sanottava ihan rehellisesti kuitenkin, että ei tämän uudistuksen jälkeen
Utsioilla edelleenkään ole 50 kilometrin välein terveyskeskusta. Sieltä on edelleen se 165 kilometriä Ivalon terveyskeskukseen, mutta että siellä Utsioilla on kuitenkin se yksi terveyskeskus, mikä on niin kuin tärkeää. Ja onhan meillä nykytilanteessakin siis kuitenkin alueellisia eroja, mutta että me voitaisiin tasata niitä jollakin tavalla. Joo. Ja tämä on semmoinen, mä en halua kuulostaa elitistiseltä kaupunkilaiselta, ja nyt kun mä sanoin tämän, niin mä tuun kuulostaa elitistiseltä kaupunkilaiselta. Joo, älä ikinä pohjusta noin. Joo, ikinä kannata sanoa noin, mutta tämä tulee kuitenkin. ja mä pitää myös sanoa, että mä harkitun tätä mielipiteitä noin 2 minuuttia, että sekin pitää muistaa. Mutta jos miettii sitä logiikkaa, että jos ajatetaan resursseja terveydenhuoltoon eri maakunnille, paikakunnille, harvaan asuttuihin alueisiin, niin eikö semmoinen pienekö urbanisaatio olisi myös niin kuin, osa tätä ratkaisua, että keskitetään niitä ihmisiä, autetaan ihmisiä muuttamaan alueelle, missä niitä palveluita on. Toki tämä on vaan vaikeaa vähäosaisille ja vanhimmille ihmisille, mutta eikö se olisi hyvä strategia, joka tavallaan niin kuin auttaa itseään? Kaupungistumaanko? No, joo, mä luulen kuitenkin, että niin. No, mutta ihmiset, jotka muuttaa esimerkiksi harvaan asutulle seudulle tai haja-asutusalueelle, niin kyllä kai he tekevät sen valinnan itse tietoisena siitä, että ei niitä palveluja ole ihan niin paljon kuin kaupungeissa. Ja kuitenkin, että on joku tapa hankkia palveluja, vaikkapa se auto, jolla voi sitten ajaa sinne kirkonkylälle. Tai se, että käytännössä kai nyt kuitenkin tämmöinen työikäinen ihminen aika vähänkin niitä peruspalveluja sitten loppujen lopuksi tarvitsee, että ei ole niin riippuvainen siitä. Mutta että kyllä myönnettäkin on kuitenkin se, että sitten kun väestö ikääntyy ja tarvitaan palveluita, niin totta kai on jo havaittavissa se, että sitten vanhukset muuttaa pois ehkä sieltä omakotitalosta, rivitaloasuntoon, kun ei jaksa hoitaa omakotitaloa, ja sitten lopulta tulee palveluasuntoihin muuttaminen. Ja sehän on ihan sitä, että muutetaan palveluja äärelle, mutta ikääntyminen on sitten ehkä vähän toinen juttu, eikä ehkä suoraan tähän kaupungistumiseen, mutta kyllähän meillä sitten on ihan jotain mobiiliratkaisuja käytettävissä, joita voidaan hyödyntää haja-asutusalueella, tai sitten tämä paljon puhuttu digitalisaatio, digiloikka. Ja sitten totta kai lääketiede kehittyy, että pystytään hoitamaan, miten sanoisin, niin kuin paremmin sairauksia ja ennaltaehkäisemään, että ollaan terveempiä, tai sitten, että hoitomuodot kehittyy ja pystytään olemaan kotona, eikä sairaalassa. Niin. Kyllä. Tullaan tuohon noihin asioihin nimenomaan vähän myöhemmin vielä. Noi on erittäin tulevaisuuspodcast, siis totta kai mielenkiintoisia teemoja. Vielä otetaan viimeinen kysymys soteen liittyen, ja yritetään saada joku selko siihen, niin jos mietitään yksittäistä kansalaista, niin mikä hänelle muuttuu? Toivottavasti mahdollisimman vähän, mutta että kyllähän se muuttuu sitten se, että jos me tarjotaan valinnan vapautta lainsäädännöllä, että lainsäädäntö turvaa, että voit valita enemmän sitä, että mistä hankit omia sote-palveluita, vaikkapa sitä lääkäriä tai hammaslääkäriä tai muita. Mutta luulen, että valinnanvapautta loppujen lopuksi tutkimusten mukaan ehkä käyttää se 20-30%, mitä on tehty muissa Pohjoismaissa, missä on menty valinnanvapausmalliin, niin toivottavasti kaikki muutos on vain positiivisempaan suuntaan, että valinnanvapauden näen itse ihan kivana asiana. Jes, mä pääsen ehkä valitseen, jos haluan, mutta ei ole pakko. Ja jos mä ajattelen itseäni ja sitä mun kotiterveyskeskusta Muhoksella, olen 95% todennäköisyydellä edelleen sen saman paikkakunnan terveyskeskuksen asiakas tai potilas. Kyllä. Jos otetaan kiinni vähän tuosta digitalisaatiosta ja kotihoidosta ja vastaavista, niin jos nyt mietitään tätä uudistusta, mitä tehdään, niin onko siinä riski, että me ollaan taas vähän myöhässä? Eli jos mietitään sitä, että onko järkeä enää panostaa isoa rahaa niin kuin isojen sairaaloiden rakentamiseen, vai pitäisikö meidän niin kuin mieluummin luoda systeemi, joka tukee tämmöistä kotihoitoa, applikaation kautta hoitamista, etälääkärikäyntejä ja tämmöistä. Koska niin. Jo Meilahdessa on kuulemma tämä käytäntö, on kuullut, tai isältä, joka niin kuin tekee niin kuin lääkärityötä, niin sanoi, että kuulemma siellä on jo semmoinen käytäntö, että monet ihmiset saa puolen applikaation kautta, joka liitetään Meilahden järjestelmään suoraan. Meilahti saa suoraan on demand, tai siis real-time feedbackia potilaan terveystilasta, ja sitten kun hälytys tulee, niin hälytys tulee, ambulanssi lähetetään sinne paikan päälle. Niin eikö tämähän on kustannusystävällinen asia, ja myöskin potilaalle hyvä asia. Pääsee olemaan omassa kotonaan, esimerkiksi ahdistavassa sairaala-olosuhteessa. Joo, totta kai digitalisaatiota pitää hyödyntää, ja ollaanko jäljessä, niin
voi olla, että jossain mielessä ollaankin, mutta toisaalta kyllä mä uskon, että Suomessa on hirvittävän paljon osaamista myöskin tuota ITC-alalla, että kyllä me pystytään olemaan siinä kehityksen aalloharjalla. Ja sitten, että mitä tulee tuohon sairaaloiden rakentamiseen, niin kyllä, jollain lailla mä uskon, että tämä on tulevaisuutta, että se kiinteistömassan määrä tulee vähenemään. Mm. Eli sairaalakiinteistöjä tulee poistumaan käytöstä. Ja otan tämän vanhan vertauksen, te olette ehkä niin nuoria, anteeksi, tämmöinen ikärasismi, mutta että jos miettii niin kuin joskus 1900-luvun alussa, kun rakennettiin näitä tuberkuloosiparantoloita, jotka oli siis parantola isoja sairaaloita, missä nämä tupipotilaat saattavat olla niin kuin vuoden. Mm. Ja nykyään se on siis antibioottikuuri pitkä tosi, mutta sitten ollaan kotona ja sairaalassa vaan niin kuin minimiaika. Että aina tietysti toki lääketiede myös kehittyy niin, että tarvitaan vähemmän kiinteistöjä, tarvitaan vähemmän niitä petipaikkoja. Ja tämä on ihan kyllä tulevaisuutta, että luullakseni kyllä jonkin verran jo tullaan näkemään aika piankin se, että kiinteistöjä poistuu käytöstä, ihan tämmöistä luonnollista poistumaa, koska tulee tämä digiloikka, toivottavasti loikka. Joo. Niin, eli tämä on niinku ihan tiedossa, koska jossain artikkelissa, mistä nyt ikinä tietääkään, mutta 10 vuoden sisään tämmöinen niinku, kotihoito ihan vakavissakin sairaustapauksissa olisi ihan tavallinen käytäntö. Jos satsataan tosi paljon sairaaloiden rakentamiseen, mitä mä en edes tiedä, tehdäänkö niin? Tätä mä en ole tutkinut. No joo, totta kai sitten tietysti jotain vanhoja täytyy korjata, tai meillä on jotain niin sisäilmaongelmia, ja totta kai tarvitaan joku tietty määrä aina, että eihän leikkauksia pysty ihan taivasalla tekemään eikä kotona, mutta sairauksia pystytään hoitamaan kuitenkin niin kuin vähemmillä niin kuin leikkauksilla esimerkiksi tai tämmöisillä invasiivisilla toimenpiteillä. Mm. Mutta kyllä meillä pystytään, totta kai niin kuin tässä uudistuksessakin täytyy niin kuin pitää silmällä sitä, että minkälaisia investointeja sairaalat suunnittelee, että onko ne ihan oikeasti sitten tarpeellisia, sitä keskustelua käydään, mutta toisaalta ei me varmaan ministeriöstä käsin voida sitten kaikkiakaan rajoittaa, että missä ja miten tehdään esimerkiksi jotain investointeja tai uudisrakentamista tai korjausrakentamista. No. Onko se digitalisaatio ollut, jos ottaa vielä kiinni soteen ja liitetään sitä, niin onko se ollut niin kuin teemana vahvasti, että miten pystytään niin kuin me ollaan luotu se malli, joo, mutta onko siinä luotu niin kuin digitalisaation ympärille sitten malleja, millä pystytään tehostamaan niin kuin esimerkiksi näiden syrjäseutujen sitten sairaanhoitoon, niin onko se ollut mukana niin kuin tietoisesti kyllä, jo tässä vaiheessa? Tässä on ihan oikeasti niin sanotusti digisote mukana, mutta mä en ole ihan niin kuin sen alan nyt tässä tai sen valmistelun päällä niin sanotusti, että toista ministeriä voitte käyttää sitten varmaan käydä haastattelemassa mun jälkeen. Kuka? Saa ilmi antaa. Tietysti totta kai täällä on myös ministeri Rehula ja ministeri Vehviläinen, jolla on myöskin nämä asiat tässä reformissa mukana. Kyllä. Kysytään, jos olisi hetki aikaa. Joo, okei, just näin. Jos mietitään sitten niin kuin semmoista erittäin maailmalla kasvavaa, nopeasti kasvavaa asiaa, eli eliniän pidentymistä, joka on aina ollut, se on niin pitkään nyt kun ollaan eletty, niin se on pidentynyt. Ja se voi olla vaikea niin kuin hahmottaa silloin, kun itse elää, mutta se taisi olla Antti Vasara, joka mainitsi, että ei niin hirveän pitkää aikaa sitten, niin tuntuu aika niin kuin epätodennäköiseltä elää 70- tai 80-vuotiaaksi, ja nyt ei ole mikään niin uskomaton asia elää enää 100-vuotiaaksi. Ja se voi hyvinkin olla, että pystytään elämään 150- tai 200-vuotiaaksi, tai jopa pidempään, etenkin kun pystytään niin kuin sairaudenhoitoon ja niin kuin muuttaa reaktiiviseksi. Niin tämä on oikea skenaario, joka tuntuu totta kai tässä vaiheessa erittäin kaukaiselta ja vaikealta, mutta se voi olla loppupeleissä lähempänä kuin me uskotaankin. Miten voidaan varautua tähän? Miten meidän systeemit tukee tällaista? Tämähän ei mitenkään ole pelkästään hyvä asia elää pitkään niin kuin maailmalle. Niin, mutta onko tämä kuitenkin positiivinen ongelma mieluummin? On, ehdottomasti on. Niin, ei ole tarpeeksi aikaa ja liikaa leffoja. Niin. ei ole kauhuleffassa eletä kuitenkaan. Okei. Joo, tämähän on totta, että eliniänodote, että mitä se nykypäivänä, kun tyttölapsi syntyy Suomessa, niin kyllä mennään pitkästi yli 80 vuotta, että on eliniänodote. Niin kyllä siihen niin kun täytyy valmistautua. Tuossa mainitsinkin jo sen, että tuli tästä asumisesta puhetta, että se on varmaan semmoinen juttu, että me tarvitaan juuri niin kuin näitä vanhusten asumispalveluita juuri siinä muodossa, että jos ei enää yksin pärjätä. Ja siihen varmaan kehittyy uusia
tapoja. Esimerkiksi mä oon puhunut nyt, että perhehoitoa pitäisi kehittää vähän niin kuin perhepäiväkoteja, niin onko sitten vanhusten päiväkoteja tai sen tyyppistä. Mutta mä toisaalta ajattelen myös sit sillä tavalla, että kun nyt eletään pidempään, niin myös eletään terveempänä, koska meillä hoidetaan ja ennaltaehkäistään sairauksia, mutta me täytyy jatkossa tehdä tämä asia myöskin yhtä hyvin, että vanhukset ovat hyväkuntoisia, terveitä ja sitten, että otetaan kiinni niistä ongelmista, mitkä on aika ilmeisiä myöskin vanhusväestöllä, että tämmöinen vanhusten yksinäisyys voi olla totta ja on jo totta tänä päivänä. Eli sekin on ongelma, eikä silloin ei ehkä voida hyvin, jos kärsitään, nimenomaan kärsitään yksinäisyydestä. Joku voi olla ihan erakkona onnellisena, mutta et jos yksinäisyys on ongelma. Eli me on ja ei valmistauduttu siihen, mutta sitten ajattelen niin kuin suomalaisen koulutuksen kautta, että meillä koulutetaan vanhusten hoitoon siis erikoistuneita lääkäreitä, geriatreja, sitten vanhustyöhön erikoistuneita sosionomeja, sosiaalialan työntekijöitä tai sitten vanhustyöhön erikoistuneita hoitotyöntekijöitä. Et meillä on kuitenkin niin kun koulutusta ja osaamista sitten myöskin ja sitten mikä tarvitaan vielä ehdottomasti joku yliopistollinen tutkimus. Et tehdään tutkimustyötä tästä asiasta, sitten tutkimustyöstä siirrytään käytännön sovelluksiin näissä asioissa, mitä niin kun nostin esille. Mutta muuten mä luulen, että se on ihan semmoista kuitenkin perustyötä, mitä tehdään niin kuin kaikenikäisten kansalaisten hyvinvoinnin eteen, että on terveyttä, on verkostoja, on yhteisöllisyyttä, että mistä kaikesta se hyvinvointi koostuu. Mutta joo, asumispalvelut on varmaan semmoinen asia, mihin täytyy tulevaisuudessa kiinnittää huomiota. Ja sitten tietysti, että kyllähän siinä tietenkin se eläkkeellä on aika oloaika venyy tai tavallaan pitenee, että sitten niin kuin eläkkeet turvataan myöskin tulevaisuudessa heille. Riittävä toimeentulo. Tuossa aikaisemmin se, että tarvitsin kiinni siihen, sanoitte, että kun eletään pidempään, niin se myös tarkoittaa epäsuorasta tai aika suorastikin sitä, että eletään terveellisemmin. Ja se liittyy varmaan aika pitkälti myös ihmisen yksilöllisiin elämäntapamuutoksiin, tämmöisiin henkilökohtaisiin päätöksiin. Ja siitä tullaan sitten siihen kysymykseen, että mikä on yksilön vastuu vaan terveydenhuollon ylläpitämisestä, ja nyt ja tulevaisuudessa, miksei tulevaisuudessakin, kuinka tärkeänä osana se tulee olemaan? Niin ja ehkä sillä kulmalla myös, että mikä on valtion rooli, että onko se kokonaan valtion vastuulla vai mikä on se jako, mitään prosentuaalista jakoa tarvii antaa, mutta jos mietitään, niin... Ei semmoisia prosentteja todellakaan, niin mä en ainakaan osaa niin hahmotella, mutta mä mietin sitä kautta, että totta kai meillä on vastuuta itsestämme, että jos mietitään jotain terveitä elämäntapoja, niin emme pysy terveinä, jos emme niin kuin kuitenkin käyttäydy niin, että pysymme terveinä. Tarkoitan tällä sitä, että jos sä haluat vaikka menestyä Finlandia hiihdossa, niin sun täytyy treenata sitä hiihtoa varten, eikä kukaan voi tehdä sun puolesta sitä, eikä valtio voi treenata sitä hiihtoa. Eli sun täytyy niin kuin tehdä itse. Ja ajattelen kyllä niin kuin sen hyvinvoinnin semmoisena positiivisena asiana, että totta kai niin kuin joku, voin sanoa henkilökohtaisestikin, että joku lenkille lähtö niin sanotusti laiskottaa, mutta et voi että sitä hyvää oloa sit sen jälkeen, niin sitten kun ymmärtää, että tämä on niinku ainut tapa, siis kuntoilu on ainut tapa pysyä kunnossa. Mutta se, että eihän kaikki jaksa tai on hetkiä, että se ei ole niin kirkas se ajatus päässä, että hyvinvointi on niin kuin omalla kontolla aika pitkälti, niin tarvitaan myös varmaan semmoista tukea ja tsemppaamista ja terveyskasvatusta. Esimerkiksi kuitenkin se on aika hyvä asia, että koulussa opetetaan, lukiossa on joku terveystieto tullut niin kuin ihan pysyväksi osaksi. Ja myöskin ylioppilaskirjoituksessa voi kirjoittaa, ja siihen aikaan ei ollut kuin minä. Mä olen ollut lukiossa. Eli se on tämmöistä monihallinnollista, poikkihallinnollista toimintaa, että se hyvinvointi niin kuin korostuu monessa yhteiskunnallisessa merkittävässä paikassa. Mutta yksi asia, missä mun mielestä hyvinvointi pitää olla aina läsnä, niin on perheet. Et perheessä on hyvä olla, lapsilla on hyvä olla, sitten siellä on vaikka niitä harrastusmahdollisuuksia, joku tähtää huippu-urheiluun, joku ei, on joukkuepelejä. Tarvitaan
niin, huippu-urheilussa esimerkiksi tähtiä. Me tarvitaan esikuvia, ainahan me tarvitaan niin kuin esikuvia johonkin kirittämään, johonkin harrastukseen. Mutta perhepolitiikka olisi semmoista, että se niin kuin loisi hyvinvointia, tai sitten peruskoulu, missä esimerkiksi vietetään suunnaton osa elämästä. Hyvin tärkeitä vuosia sieltä nollaluokasta esikoulusta, sitten 9 vuotta peruskoulua. Et siellä on niin kuin koululaisilla hyvä olla. Ja siellä luodaan sitten semmoista yhteisöllisyyttä, hyvinvointia, terveyttä monella tavalla. Ja siihen vaikuttaa tietysti Suomessa aika ainutlaatuinenkin tämmöinen siis kouluruokailu, että meillä on jo ollut vuosia kouluruokailu. Sen siis merkitys on korostunut tietysti silloin varhaisina vuosina, kun se on niin kuin luotu. Mutta sitten joku koululiikuntatunnit tai sitten muu yhteisöllisyys, ei se ole pelkästään liikuntaa. Et hyvinvointi on sitten semmoinen sosiaalinen hyvinvointi. Mm. Että yksilön vastuu, joo, kyllä, mutta sitten myöskin, että me otetaan niinku porukalla vastuu sitten semmoisesta yhteisöllisestä hyvinvoinnista. Mm. Herättää kyllä sen kysymykseen. Yleensä tämmöiset niinku digitaaliset kauhukuvat on yleensä mun mielestä vähän irvikuvia. Mutta kyllä mä muistan, että mä kävelin viime pari viikkoa sitten mun kaverin kanssa hänen kotikadullaan, ja hän teki sen huomioon, että ei siellä ollut mitään lapsia ulkona leikkimässä, ja kaikki on siellä sisällä leikkimässä iPadillaan, oli se teoria, mikä varmasti pitää paikkansa. Ja jännäksi nähdä, että miten asiat tulee muuttumaan, koska tämä kuitenkin on asia. Vaikka me ei haluta sitä välttämättä, vaikka kaikki ei halua sitä hyväksyä, niin me ollaan kuitenkin biologisia olentoja, ja meillä on tämä meidän lihaväline, jolla me eletään, ja siitä ei päästä eroon. Tämä on vähän pelottavaa, kun tämmöiset vähän päälle 20-vuotiaat alkaa tämmöistä silloin, kun minä olin nuori meininkiä, mutta muistan vielä sen, kun... Mutta se on ihan fakta, niin kuin Antti Vasara sanoi, että ei saa sanoa, mutta se on kyllä kuitenkin totta, että me leikittiin itse kyllä, niin kuin, mä muistan ainakin itse, että tosi paljon oltiin joka päivä pelaamassa jalkapalloa tai mitä tahansa, ja se on ehkä jossain määrin muuttunut, mutta se voi olla myös, että me eletään täällä kaupungissa ja me ei huomata sitä ja näin. No mutta onhan se totta, kyllähän niitä, kaiken ikäinen väestö muuttuu tietysti teknologian kehittymisen myötä, että sitten kun on tullut ensimmäiset mustavalkotelevisiot, niin sitten on siirrytty sohville katsomaan sitä televisiota, siis minun lapsuudessani. Joo, mutta että olisiko kuitenkin sitten tämä digitalisaatiokin sitten väline siihen, että sitä kautta lähdetään kuitenkin sitten tekemään sitä muutosta siitä hyvinvoinnista, että onko muuta tietä kuin ehkä sieltä kautta sitten vaikuttaa. Niin ja se on niinku pakko muistaa, että digitalisaatio ei ole minkään syy. Se on niinku vaan asia, joka tapahtuu ja se on sitten meistä kiinni, miten me käytetään sitä apuvälineenä. Tästä tuli tämmöinen skenaario vielä mieleen tai malli, jossa kun puhuit siitä, että totta kai perusta pitää olla kunnossa ja se lähtee kouluista ja perheestä ehdottomasti, mutta pystyttäisikö me jotenkin myöhemmällä iällä myös insentivoimaan niin kuin hyvinvointia? Sillä tavalla esimerkiksi tämä on nyt ihan heitto ja tämä tuli tässä, mutta niin kuin leikitään ajatuksella. Eli palkitaan niin kuin kansalaisia siitä, että ne elää terveellisesti, koska sehän on niin kuin valtion etu. Me maksetaan vähemmän sairaanhoidosta ja meistä on vähemmän niin kuin haittaa, jos näin karkeasti voi sanoa. Ja pystytäänkö me esimerkiksi verokevennyksiin tai jollain muulla tavalla niin kuin palkitsemaan tämmöistä, etenkin kun tulevaisuudessa pystytään mittaamaan niin tarkasti ihmisen elämäntapoja. Onko tämä malli, joka, niin kuin, tässä on paljon ongelmia totta kai, loukata yksityisyyttä ja datahallintaa ja tämmöistä, mutta niin kuin teoriatasolla, voisiko tämmöinen toimia? No musta on hirvittävän hyvä, että tästä keskustellaan. Ainahan on puhuttu jostain sokeriverosta tai läskiveroista. Joo, mutta pakko on tietysti vähän huono sana, että lähdettäisiin jonkun tämmöisen järjestelmän kautta, verotuksen kautta. Niin mutta sitten taas jos se kannustaa, niin kannustaminen on ihan positiivista. Mutta yksi nopea keino mun mielestä tällä hetkellä on hyvät esimerkit, että jos niitä saataisiin sitten niin kuin kunnista toiseen vietyä. Ja mulla oli ilo tutustua tuossa Kokkolassa sellaiseen kuntolaitteiden valmistajan kuin HUR. Ja he tekevät erityisesti ikäihmiselle suunnattuja kuntolaitteita, että siitä voidaan rakentaa tämmöinen ikäihmisten kuntosali, jolla on ollut hyvä suosio. Suosittelen, jos haluatte haastatella, niin tämmöistä ikäihmisten kuntoilua. Että siellä ihan oikeasti siis eläkeläiset todella mieluusti tulee kuntosalille. Sitten se on sitä yhteisöllisyyttä. Joo. Sitten siellä on niin kuin tietokoneella ohjelmoitu tämä kuntoilu siis laitteiden kautta, jossa voit seurata niitä suorituksia ihan siis
näin heti saat sieltä taulukot, tilastot, tai ihan vaikka sitten sitä kunnon kehitystä, että voit ikäihmisenäkin parantaa kestävyyttä, lihasmassaa, ylipäätään sitä omaa hyvinvointia. Tietenkään vanhuutta se ei poista, mutta sitä tapaa, että millä otat sen vanhuuden vastaan. Eli esimerkit, ja tietysti onhan meillä täällä ministeriössä myös näitä kärkihankkeita, joista osa suuntautuu sitten ikäihmisten palvelujärjestelmien kehittämiseen, että kyllä kai siihen voisi pakon rinnallekin ehkä käytännössä nyt lainausmerkeissä niin jotain tämmöistä rahallista tukea myös tarjota järjestöille, jotka järjestäisi ikäihmisille tai ylipäätään jotain kuntoilua kaikenikäisille. Mutta pidän ajatuksestasi, nuori mies, juuri sitä, että käydään sitä keskustelua, että kannustetaanko ja millä tavalla ja voidaanko veroratkaisulla esimerkiksi tukea. No, se on niin kuin sanoit, että vaikea rakennella, mutta te olette tulevaisuuden sukupolvi. Pitäkää tätä keskustelua yllä. Joo. Ja pitää mun mielestä kuitenkin huomioida, että onhan suomalaiset keskimäärin aika hyväkuntoisia, jos katsoo. Ihan vaikka kadullakin näkee, jos katsoo, että ihmiset, että kyllä Suomessa ei ole tämmöistä niin kuin Amerikan tai Englannin ongelmaa, että on ylipainoa joka puolella tai niin kuin huonoa, vakavia sairauksia, tämmöisiä niin kuin huonosta ruokavaliosta tai huonosta elämäntavoista. Musta tuntuu, että se voi olla jopa Suomen niin kuin pimeiden talvien yksi näitä hyötyjä, että ei oikein mitään tekemistä ulkona, niin mennään salille. Mm. Joo, näin olen ymmärtänyt, että monessa muussa maassa esimerkiksi ylipaino on paljon vakavampi ongelma, ja sehän on myös terveysriski. Mm. Ja tämä on ensimmäinen kerta ihmishistoriassa, kun enemmän ihmisiä kuolee niin kuin ylipainoon ja niin kuin nälänhätään. Se on aika uskomaton, jos sitä miettii hetken. Kyllä, joo. Kyllä. Ja tämmöinen kysymys tuli, puhuttiin Antti Vasaran kanssa, joka oli tosi hyvä jakso mun mielestä. Me tullaan siteraamaan sitä jaksoa pitkään ja kauan. Me puhuttiin vähän lääketieteestä ja lääketieteen tulevaisuudesta ja siihen liittyvistä asioista. Ja tuli geneettinen manipulaatio tuli puheeksi. Eli lyhyt kiteytys, että sikiövaiheessa, jos DNAta pystyy manipuloimaan, ja on myös puhuttu siitä toisesta puolesta, että pystyy niin kuin valitsemaan lapsen silmän värin ja hiusten värin ja kaikkea tämmöisen. Mutta jos puhutaan tässä nyt pelkästään sairauksista, että en edes yritä sanoa sanaa loppuun, ja erilaisten vammojen ennaltaehkäisyssä, niin mikä on teidän eettinen mielipide, henkilökohtainen eettinen mielipide, että onko tämä asia, mitä pitäisi tukea? Tukisitteko tämmöistä? No hyvin varovaisesti voisin tukea. Eli ymmärrän sen, että niin kun saadaan lapsen syntyminen perheeseen on varmasti tietyllä tavalla järkytys, ja sairaus voi olla hyvinkin myös paljon kärsimystä. Semmoista hoitokärsimystä esimerkiksi, tai sitten jostain geneettisestä sairaudesta johtuvaa, että on kipuja. Ja ylipäätään, niin kun, se on ehkä ei toivottava tilanne, vaikka ymmärrän kyllä, että vammainen lapsi on varmasti yhtä rakas tietenkin kuin, mutta kyllähän sekin on ihan totta, että aika yleisesti sanotaan, että kunhan nyt vain on terve lapsi, kun syntyy, että terveys sinänsä on se arvo, mutta hyvin varovaisesti suhtaudun, mutta kyllähän lääketieteen kehittyessä on aina käytävä eettistä keskustelua, ja varmaan siinä vaiheessa, kun esimerkiksi jotain keinohedelmöityksiä on aloitettu, niin siihen on suhtauduttu varmasti ihan samalla tavalla, että mikä tässä on se eettinen raja ja näin päin pois, ja sitä keskustelua toki käydään edelleenkin. Se voi tämmöinen geneettinen hoito tai vaikuttaminen tai manipulaatio on vähän myöskin negatiivinen sana, niin olla hyvin rajattua, hyvin valvottua ja mielestäni keskittyä vain sairauksien hoitoon ja silloinkin hyvin kontrolloidusti niin, että tapauskohtaisesti mennään eteenpäin. Että luin artikkelin jossain vaiheessa, että on parannettu tämmöisiä niin sanottuja mitokondriosairauksia, jotka ovat hyvin vakavia siis tälle syntyvälle lapselle. Ja sitten kun on se ihminen, joka on niin kuin parannettu sairaudesta sikiövaiheessa,
niin onhan se hänelle aivan valtava asia henkilökohtaisesti, että tuntuisi niin kuin pahalta sanoa, että sinulle juuri ei olisi saanut tehdä näin, mutta tuota, tämä on sillä tavalla, olen hyvin varovainen tämmöisten asioiden kanssa, että hyvin niin kuin täytyy olla tarkkarajaista, että niin kuin tämä silmien värikeskustelu ja hiusten värikeskustelu kuulostaa kyllä jossain määrin jopa kummalliselta, vähän niin kuin kauhuleffassa oltaisiin, että tuota, no en tiedä, mutta et sairauksia mielestäni, niin niiden parantamista voidaan tarkastella. Yes, okei. Joo, William, onko mitään? Niin, siis tuohon vielä ehkä kommenttina, niin mä luulen, että toi on ehkä se hyvä lähestyminen alkuun. Onhan se niin, että jos sairauden pystyisi parantamaan ja kukaan ei kärsi siitä suoranaisesti, vaan päinvastoin se parantaa elämänlaatua ja se mahdollistaa paremman elämän, niin ainakin oma henkilökohtainen etiikka sanoo, että se on täysin ok. Sitten jos mietitään, mitä tapahtuisi, jos aletaan valitsemaan hiusväriä ja tämmöistä, niin se ehkä ei ole toivottavaa. Plus, että semmoinen saattaa sitten joko alkuun korostaa niin kuin ihmisten välisiä eroja todella rajusti, koska se tulee maksamaan alkuun niin paljon kuitenkin. Mutta mihin se voisi johtaa sitten pitkällä välillä? Siinä voi mennä vaikka ilo elämästä tuollaisessa touhussa, että ilo ja jännitys, että eikö se ole ihan kiva, jos odotetaan vauvaa perheeseen, että no. Niin, että minkälainen sieltä tulee. Ja niin hän saa tulla sellaisenaan, kuin hän kyllä on alkunsa saanut. Niin, ja sehän on niin kuin koko funktio on se, että niin kuin se on kahden geenin yhdistymistä ja sieltä tulee uniikki lopputulos. Ja se on koko, näin se on toiminut kautta aikojen. Ja sitten taas jos mietitään niin kuin pitkällä aikavälillä, mitä tapahtuisi, jos aletaan oikeasti manipuloimaan jokaisen ihmisen geenejä, niin kaikista tulee loppupeleissä aika samanlaisia. Ja yhteiskunnalla on erittäin tärkeää myös se, että meitä on hirveän erilaisia. Jos kaikki on samanlaisia, kaikki haluaa samoja asioita, kukaan ei unelmoi toivo enää. Ja ei ole myöskään, jos ei ole eroja ihmisten välillä, niin poistetaan yksi perusfunktioista, niin kuin tämmöinen aspiraatio ja unelmoiminen. Ja myös tietynlainen kateus on erittäin tärkeää yhteiskunnan pyörimiselle. Se niin kuin mahdollistaa monen asian, jos nämä kaikki poistetaan, niin meistä tulee niin kuin robottiyhteiskunta. Kyllä. Mutta se on yksi tämmöinen niin kuin iso askel tai semmoinen kynnys, mistä puhutaan, että milloin lääketieteen lakkaa olemasta pelkästään parantava tiede, että siitä tulee ihmiset keho kohentava tiede. Että missä vaiheessa pystytään silmät jo terveessä vaiheessa muuttamaan bioniseksi silmäksi. Ja tämä on semmoinen asia, että kun tämä tapahtuu yhdessä maassa, niin miten se estetään? Tai ei välttämättä estetään, vaan miten siinä pystytään mukana, on se toinen kysymys. Joo, just tämä on se syy, miksi tarvitaan eettistä pohdintaa. Tarvitaan myöskin sit ihan tähän hoitotyöhön, käytännön hoitotyöhön ja lääketieteeseen nämä eettiset lautakunnat, jotka tekee tätä työtä. Kyllä, joo. Hyvä, meillä on pieni hetki aikaa vielä. Me kysytään jokaiselta vieraalta aina loppuun yksi kysymys. Se on sama kaikille. Me huomattiin alkuun, että se ehkä ei ollut niin maailman hienommiten, parhaimmiten muotoiltu kysymys, eli se on vähän uudestaan muotoiltu. Meidän kysymys on, että mikä on Suomen yksi iso ongelma ja miten se ratkaistaan? Ja siihen voi vastata just niin kuin omalta kulmalta tai ihan miten haluaa, mutta tämä on aina mielenkiintoista. Voin ymmärtää tämän kysymyksen ihan niin kuin haluan. Okei. Kyllä. Mutta jos otetaan yksi iso ongelma, minkä haluaisin, että pystytään ratkaisemaan. Se ei tapahdu tänään, koska se on niin iso, että jos se olisi ollut helposti ratkaistavista, niin sehän olisi jo ratkaistu. Mutta mun mielestä tämän hallituksen ja tulevan hallituksen täytyy puuttua asiaan nimeltä nuorisotyöttömyys ja nuorten syrjäytyminen. Eli täytyy niin sanotusti pelastaa meidän Suomen tulevaisuus tietyllä tavalla, ensinnäkin yksilötasolla, että onhan se niin kuin tragedia, että jossain 20-vuotiaana tai nuorempanakin sä syrjäydyt kaikesta ja jäät vaille mahdollisuuksia, mitkä olisivat käytettävissä tai otettavissa ehkä pienellä koutsauksella niin sanotusti. Ja sitten kyllä kai se vain niin on, että ilman työtäkään ei tule sitten sitä toimeentuloa ja ei kerry sitten eläkkeet, että työtä meidän täytyy sitten tehdä, että työllisyyspolitiikka ja millä tavalla niin kun saadaan tulevaisuuteen sit työpaikkoja, joita tietysti on niin nuorille, mutta
myös muulle väestölle. Nuorisotyöttömyyden mä haluaisin nostaa siihen keskusteluun, että sitä jatketaan tässä hallituksessa ja tulevassa. Ja mikä voisi olla ratkaisu? Totta kai siis tämä on laaja kysymys, tätä ei ole helppoa, mutta onko muita, mitä niin kuin tapoja me voitaisiin keksiä siihen? No jos ajatellaan mietillä sitä syrjäytymistä, niin siinä tietysti se nyt kuulostaa aina vähän niin kuin saman toistamiselta, mutta et lähdetään sieltä varhaiskasvatuksesta lähtien, et päiväkodista, koulusta, niin kuin sanoin, että vietetään peruskoulussa 9 vuotta, miettikää, se on tosi pitkä aika, et jos sinä aikana sä oot jo ehkä sieltä varhaiskasvatuksesta lähtien jo pieniä syrjäytymisen merkkejä, sit sä sen 9 vuotta syrjäydyt siellä peruskoulussa lisää ja sit peruskoulusta pääset ja olet jo vahvasti syrjäytymisen polulla, niin et mikä ja kuka siellä koulussa ottaa, no onko se sitten joku tämä oppilashuolto, sitten tietysti itse opettajien kotien, että koulu ja kotien välinen yhteistyö, jotain. Jos näistä haminoista se täytyy niin kuin löytää, että se on kyllä niin kuin monitahoinen koutsaus sitten, joka tähän ongelmaan niin kuin ottaa kiinni. Mutta sitten tarvitaan niitä työpaikkoja, että se on sitten taas sitä valtakunnan työllisyyspolitiikkaa, että menettikö seuraavaksi työ- ja elinkeinoministeriön tekemään haastattelua? Se, tämä tulee hyvin vinkkejä. Täällä on niin kuin nyt, jos kuuntelette, niin soittakaa. Kyllä. Joo, mutta ei, tosi hyvä. Ja mun mielestä vielä niin kuin suomalaistenkin pitäisi, ehkä, olisiko sitä anteeksi antava olla hyvä sana, koska tuntuu, että monella suomalaisilla on vielä se käsitys, että kaikki täällä eletään, niin kuin kaikki elää kutakuinkin samanlaista elämää Suomessa, kun me eletään kuitenkin tässä hyvinvointivaltiossa ja tämmöistä, ei pidä paikkaansa. On olevassa eriarvoistumista enemmän ja enemmän koko ajan, ja elämäntilanteesta riippuen, niin ihmiset tekee eri elämänvalintoja. Ja tietenkin, jos niin kuin jos on elänyt hyvän elämän ja niitä elämänvalintoja, toisen elämänvalintoja niin peilailee sen oman elämänsä kautta, niin ne vaikuttaa ihan absurdeilta ja miettii, että mikä ihmeen rappio hebo toi on. En halua missään tekemisissä tuon tyypin kanssa. Ja että sitä myötätunto. Ehkä se on se sana, mitä mä etin tässä. Joo, myötätunto ja tämmöistä yhteisöllisyyttä, ystävällisyyttä ja huumorin tajua. Huumorilla myöskin mennään monesti monien tämmöisten vaikeiden paikkojen yli. Mutta jos mä oma elämä ajattelen nyt, että mä oon reilu 50, niin kyllä siinä niin kuin iso osa on ollut se, että mulla on ollut hyviä työpaikkoja tai mä oon saanut tehdä sitä työtä. En ehkä nyt juuri ylioppilaslukion jälkeen ole päässyt juuri opiskelemaan sinne, minne olisin ehkä ykkösenä halunnut, mutta ainakin melkein minne kakkosena olen halunnut ja sitten sitä kautta on ollut työtilaisuuksia. Et kyllä se on ollut työ, mutta totta kai perhe ja perheen perustaminen, tämmöiset ihan tavalliset asiat, että niistä kai se onni sitten koostuu. Ja tässä tulee olemaan tämmöinen niin kuin näiden kaikkien jaksojen jonkinlainen yhteinen teema tulee olemaan se myös, että meillä tulee olemaan ongelmia niin kuin meidän työllisyyspolitiikan kanssa, koska niin kuin monien ennusteiden mukaan meillä vähenee työpaikat ainakin hetkellisesti todella rajusti. Ja tässä tulee olemaan niin kuin vaikeampi ja vaikeampi rakentaa sitä omaa identiteettiään pelkästään työn varaan, jolloin me joudutaan keksimään uusia virikkeitä ihmisille, uusia tapoja ja muovaamaan niin kuin kaikkia jo sieltä niin kuin varhaiskoulutuksessa saakka, jolloin me valmistaudutaan siihen, että se työ ei ole se enää, mikä määrittää ihmistä välttämättä tulevaisuudessa, ei ainakaan kaikkia ihmisiä, jolloin me ehkä nähdään, että se työllisyyspolitiikka, niin joo, se on ehdottomasti se ratkaisu, mutta minkälainen niin se on niin kuin, se ehdottomasti tulee muuttumaan rajusti, tai sen on pakko muuttua. Ja se on muuttunut, jos sä mietit jotain tämmöisiä teollisuuspaikkakuntia, missä oli isä töissä jossain tehtaassa ja hänen isänsä oli ollut töissä samassa tehtaassa, niin sitten ehkä lapsetkin ajattelivat olevansa töissä vielä samassa tehtaassa, mutta nyt niitä tehtaita ei enää ehkä ole. Et se tietynlainen teollisuus on hävinnyt jo pysyvästi maailmasta ja tulee muuttumaan. Ja tulevaisuuden työ on niin, mitä se on. Niinpä. Se on meidän ratkaistavana. Joo. Kyllä. Tällainen kevyt kysymys. Kiitos, joo, ministeri. Kiitoksia teille. Kiva office. Mä tykkään näistä tuolista. Tähän sairaan jees. Me kysyttiin jo, jos me saadaan ostaa nämä, mutta ei vielä irronnut tällä kertaa. Valitettavasti ei valtuuksia vielä jälleen myyntiin, mutta hienoa, että viihdytte. Jos sä hänet juunata, niin mä vien yhden. Joo, kiitos paljon tästä. Kiitoksia teille. All right. Hyvä, sellainen. Sitten meillä on tämmöinen vieraskirja. Joo. Nyt kannattaa ottaa ne.